No niin, tallennus on aloitettu. Elikkä oikein lämpimästi tervetuloa meidän hankkeen itse asiassa viimeiseen tämmöiseen avoimeen ammattilaisille suunnattuun peruskoulutukseen, missä me käsitellään taloudellisen väkivallan ilmiön tunnistamista asiakastyössä hyvin eri näkökulmista ja aika käytännönläheisesti, ja myöskin sit keskustellaan siitä auttamistyöstä, että minkälaisia asioita siinä taloudellisen väkivallan kohtaamisessa on hyvä huomioida. Hankkeesta tähän alkuun lyhyesti, eli meillä on tämmöinen valtakunnallinen 3-vuotinen hanke, joka alkaa olemaan loppusuoralla, eli tämän kevään aikana hanke on päättymässä. Ja me ollaan työskennelty hankkeessa suomeksi ja ruotsiksi pääasiassa, osittain myös englanniksi toteutettu materiaaleja ja tilaisuuksia, ja meillä on tärkeänä tehtävänä ollut tehdä tunnetuksi taloudellisen väkivallan ilmiötä. Me ollaan käytännössä työskennelty ihan asiakastyössä, kohdattu taloudellisen väkivallan kokijoita ympäri Suomen. Useampi 100 henkilöä ollaan saatu näissä merkeissä kohdata. Ja työskennelty myös paljon teidän ammattilaisten kanssa. Ollaan pidetty koulutustilaisuuksia ja meillä on myös alueelliset ja kansalliset kehittäjäryhmät, eli me ollaan hyvin käytännönläheisesti ammattilaisten kanssa kehitetty yhdessä näitä työkaluja ja välineitä näihin kohtaamistilanteisiin. Myöskin taloudellisen väkivallan kokijat on ollut siinä kehittämistyössä hyvin aktiivisesti mukana. Ja yksi tärkeä tehtävä meillä on ollut myös auttaa ammattilaisia verkostoitumaan moniammatillisesti tämän ilmiön ympäriltä, koska tässä tarvitaan semmoista ehkä vähän uudenlaista rajat rikkovaa yhteistyötä, esimerkiksi sote-ammattilaiset, juridiset ammattilaiset ja talousasioihin, talous- ja velka-asioihin liittyvät ammattilaiset esimerkiksi kohtaa näiden taloudellisen väkivallan kysymyksissä moniammatillisesti, niin siinä on vähän jouduttu tekemään semmoista uudenlaista verkostoitumista. Ollaan myöskin pyritty lisäämään paljon tietoa ja tietoisuutta tästä ilmiöstä, eli ollaan tuotettu tosi paljon materiaaleja, oltu mukana muun muassa yhdessä kirjaprojektissa ja tehdään paljon tämmöistä vaikuttamistyötä, eli meidän tarkoituksena on nostaa esiin niitä muutostarpeita, mitä meidän auttamisrakenteissa ja käytänteissä ja lainsäädännössä esimerkiksi taloudellisen väkivallan kokijan näkökulmasta on. Ja meiltä löytyy nettisivut, eli tuommoinen kuin taloudellinenväkivalta.fi, ja sieltä löytyy aika paljon näitä materiaaleja, mitä nyt sitten tässä ollaan hankkeen aikana toteutettu, ja tietoa ilmiöstä. Tässä näkyy päivän tai aamupäivän koulutuksen teemat, eli keskustellaan ensin siitä, että miksi on tärkeää puhua ja lisätä tietoisuutta taloudellisen väkivallan ilmiöstä, miten tämä ilmiö ihan käytännön tasolla ilmenee eri muodoissaan ja erilaisissa lähisuhteissa. Tämä on hyvin itse asiassa tosi moninainen ilmiö, ja me tarkastellaan sitä hyvin erilaisten lähisuhteiden kannalta tänään. Kuullaan myöskin tämmöisiä kokemustietoon perustuvia videomateriaaleja, eli siellä on niin kuin tämmöisiä näyteltyjä tilanteita liittyen taloudelliseen väkivaltaan, tuodaan niitä konkreettisemmin esille niiden videoiden kautta, mutta ne kaikki perustuu ihan tämmöisiin oikeisiin asiakastilanteisiin, asiakastarinoihin, ja ne on yhteistyössä meidän kokemusasiantuntijoiden kanssa käsikirjoitettu. Pohdiskellaan vähän taloudellisen väkivallan syitä ja seurauksia, ja sitten ihan ammattilaisen näkökulmasta, että mitä on tärkeää, kun kohdataan taloudellisen väkivallan uhreja, miten sitä voidaan kartoittaa, miten sitä voidaan auttaa sitä tilannetta. Eli lähdetään ensin siitä liikkeelle, että miksi tästä ilmiöstä on tärkeää puhua ja lisätä siitä tietoutta ihan omana väkivallan ilmiönä. Eli silloin 3 vuotta sitten, kun me ollaan aloitettu hanketyö, niin taloudellisesta väkivallasta ei ollut kovinkaan paljon suomenkielistä materiaalia eikä tietoa saatavilla. Hyvin tyypillistä on se, että se on mainittuna yhtenä
väkivallan muotona, kun puhutaan lähisuhdeväkivallasta yleisesti. Ja siitä ehkä muutamalla lauseella on kerrottu, mutta ei ihan hirveän paljon sen enempää tietoa ollut saatavilla. Poikkeuksena tästä oli Kaittilan Anniinan tekemä väitöskirja vuodelta 2017, joka käsittelee parisuhteessa ilmeneviä rahakonflikteja ja taloudellista väkivaltaa. Eli jos tämä aihe kiinnostaa enemmänkin, niin se on semmoinen hyvä materiaali, mistä esimerkiksi voi meidän hankkeen materiaalien lisäksi aloittaa. Anniina on myöskin meidän hankkeen ohjausryhmässä mukana ja ollaan hänen kanssaan tosi paljon yhteistyössä tehty näitä esimerkiksi koulutusten sisältöjä. Mutta on tosi tärkeää ymmärtää ja tunnistaa taloudellista väkivaltaa jo hyvinkin varhaisessa vaiheessa. On aika tyypillistä, että taloudellisen väkivallan kokija ei välttämättä itsekään tunnista sitä tilannettaan, että hän kokee taloudellista väkivaltaa, eikä myöskään ammattilainen välttämättä ole osannut sitä nimetä ja tunnistaa, ja sitä myöten myöskin se avun saanti on ollut aika haastavaa. Ei ole ollut tunnistamista, ei ole ollut auttamisen keinoja. Ja tästä lähtökohdasta me ollaan lähdetty hanketta tekemään ja lisäämään ihan systemaattisesti ja laaja-alaisesti tätä tietoa ja tunnistamista. Ja käytännön auttamistyössä, väkivaltatyössä esimerkiksi ja varmasti sosiaalityössä esimerkiksi avun tarvitsijoita tunnistetaan paljon, mutta auttamisen keinot on ollut myöskin aika rajallisia ja auttamisessa on ollut paljon tämmöisiä rakenteellisia esteitä, niin kuin tuossa alkuun sanoin, niin esimerkiksi sote-ammattilaiset ei ole välttämättä tottunut kovin tiiviisti työskentelemään esimerkiksi oikeusavustajien tai talous- ja velkaneuvojien kanssa. Ei ole semmoisia valmiita rakenteita työskennellä moniammatillisesti näin. Ja se moniammatillisuus on muutenkin semmoinen kantava teema tämän aamupäivän koulutuksessa, eli se on se avainasia, mitä se taloudellisen väkivallan kokija tyypillisesti tarvitsee. Eli mitä aikaisemmassa vaiheessa siihen avun tarvitsijan ympärille rakennetaan semmoinen oikeanlainen moniammatillinen verkosto ja työryhmä, niin sitä tehokkaampaa ja parempaa se avunsaanti on. Taloudellinen väkivalta ehkä terminä on aika tuore ja se ei välttämättä kaikki ei välttämättä aina tiedä, mitä taloudellisella väkivallalla tarkoitetaan, mutta kuitenkin itse ilmiö on tosi vanha. Ilmiöön viitataan esimerkiksi jopa tuolla 1800-luvulla Minna Canthin kirjallisuudessa kuvataan tosi tarkastikin itse asiassa taloudellista väkivaltaa parisuhteessa ilmiönä. Ja se on ehkä nyt tässä vasta viime vuosien tai viime vuosikymmenien aikana saanut semmoisen termin itselleen. Kyseessä on siis yllättävän yleinen ongelma. Tuossa vähän myöhemmin katsotaan niitä tilastoja, mitä tästä ilmiöstä on saatavilla, mutta tässä vaiheessa haluan sen sanoa, että parisuhteessa usein raha- ja talousasioihin liittyvät konfliktit on semmoisia, mitkä helpommin ja useammin kärjistyy vähän vakavammiksi ja suhteen hyvinvointia yleisesti uhkaaviksi kuin muut riidat. Taloudellisilla ongelmilla on myös muita tämmöisiä merkittäviä seurauksia tai voi olla merkittäviä seurauksia. Esimerkiksi se, että itsemurhariski nousee aika merkittävästi ja taloudellisella väkivallalla on voimakas yhteys muuhun lähisuhdeväkivaltaan, eli taloudellisen väkivallan uhri hyvin tyypillisesti kokee myös muita väkivallan muotoja. Ja sillä on myös todennettu yhteys tai sitä niin kuin usein on havaittavissa perhesurmatilanteiden taustalla. Ja se liittyy muun muassa siihen, että taloudellinen väkivalta usein kytkeytyy tämmöiseen pakottavan kontrollin ilmiöön, mitä siellä perhesurmien taustalla voi olla niiden talousongelmien lisäksi nähtävillä. Seuraukset on tosi pitkäkestoisia ja tietysti kielteisiä kokijoilleen. Siellä on taloudellisia ongelmia, totta kai taloudellisia seurauksia, jotka voi valua aina sinne seuraavalle tai seuraavillekin sukupolville asti. Eli ne voi olla hyvinkin merkittäviä ne taloudelliset seuraukset, mutta sitten siellä on toki myös esimerkiksi fyysisiä, psyykkisiä ja sosiaalisia seurauksia, mutta näistäkin vähän myöhemmin tarkemmin. Kokijan oikeusturvassa on aika merkittäviä puutteita. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että lainsäädäntö ei tunnista taloudellista väkivaltaa sellaisenaan, ja taloudellinen väkivalta aika harvoin täyttää minkään rikoksen kriteeristön. Kokijan on hyvin harvoin
vaikea saada, tai siis on niin kuin tyypillistä, että kokija ei saa esimerkiksi niitä menetettyjä rahoja koskaan takaisin. Ja meidän oikeusapujärjestelmässä on sellainen haaste, että taloudellisen väkivallan kokijat usein putoaa sen turvaverkon läpi siinä mielessä, että heillä saattaa niin kuin teoriassa olla ikään kuin varallisuutta, minkä vuoksi he eivät saa julkista oikeusapua, mutta käytännössä se varallisuus saattaa olla tämän väkivallan tekijän hallussa vuosia ja jopa ihan vuosikymmenenkin verran, eli hänellä ei ole niin kuin pääsyä siihen varallisuuteen. Eli näin siinä tulee sellainen tilanne, että voi olla, että se väkivallan tekijä saa maksutonta oikeusapua, väkivallan kokija ei saa, jolloin hän joutuu maksamaan 200–300 euroa tunnilta siitä lakiavusta helposti, mihin hänellä ei sitten taloudellisen väkivallan uhrina ole mahdollisuutta käytännössä. Siinä muutamia perusteluja sille, että miksi tästä ilmiöstä on tärkeää puhua omana ilmiönään. No, mitä se taloudellinen väkivalta sitten on? Onko se riitelyä? Onko se väkivaltaa? Onko se jotain siltä väliltä? Tässä kuvassa me nähdään Kaittilan Anniinan tekemä tämmöinen rahakonfliktien jatkumo, jossa tuolla vasemmassa reunassa nähdään tämmöisiä arkisia erimielisyyksiä rahaa- ja talousasioihin liittyen, mitä voi olla periaatteessa missä tahansa lähisuhteessa ja parisuhteessakin varmasti silloin tällöin. Ja sitten jatkumon toisessa päässä nähdään taloudellista väkivaltaa. Ja siinä välissä on aika paljon tällaisia harmaan sävyjä. Eli tämä ei ole missään nimessä semmoinen yksiselitteinen tai helposti määriteltävissä oleva ilmiö, koska tämä ilmenee hyvin erilaisissa tilanteissa, hyvin erilaisina tekoina. Mutta tuossa nähdään pari hyvää määritelmää. THL-määritelmä sanoo, että se on tämmöistä toimintaa, missä ihmisen itsemääräämisoikeutta rajoitetaan tai loukataan talouteen liittyvissä asioissa. Ja Jokisen määritelmä sanoo, että se on toisen ihmisen kontrollointia, hallintaa, hyväksikäyttöä, alistamista, vallankäyttöä tai kiristämistä, rahaa tai muuta omaisuutta vallan välineenä käyttäen. Ja ehkä semmoinen, mistä sen voi niin kuin sillä tavalla arkisesti, ehkä ulkopuolisena, ehkä ammattilaisena niin kuin tunnistaa, on se, että silloin kun on kyseessä taloudellinen väkivalta, niin se toinen osapuoli siellä niin kuin käyttää semmoista haitallista valtaa. Toinen niin kuin jyrää ja toinen ei uskalla tai pysty puolustautumaan seurauksien pelossa. Eli semmoista niin kuin uhkaa, salailua, pelkoa, sen tyyppistä sen taloudellisen väkivallan yhteydessä usein ilmenee. Mutta tosiaan ei ole yksiselitteistä, että siellä on niin kuin myös lievempiä muotoja nähtävillä, mutta palataan niihin kohta tarkemmin. Ilmiö tosiaan niin kuin voi esiintyä hyvinkin erilaisissa lähisuhteissa. Me aika paljon tänään puhutaan siitä parisuhteen kontekstista, eli parisuhteessa ilmenevästä taloudellisesta väkivallasta joko parisuhteen aikana tai eron jälkeen. Ja tämä eron jälkeinen taloudellinen väkivalta on sellainen, mikä on ollut meidän hanketyössä kaikista näkyvin osa-alue. Eli meidän hanketyöstä ehkä, jos mä nyt sanoisin niitä 70% suunnilleen tai vähän reilu, on eron jälkeisiä taloudellisen väkivallan tilanteita, niin ollaan varmaan aika lähellä. Siellä on aikamoinen niin sanotusti keinovalikoima sillä tekijällä, varsinkin jos on yhteisiä lapsia tai yhteistä omaisuutta tai molempia, niin siellä on niin kuin aika paljon asioita, mitä pystyy tekemään ilman, että se esimerkiksi täyttää minkään rikoksen kriteeristöjä. Tai sillä tavalla, että meidän järjestelmä jopa suoraan sen niin kuin ihan mahdollistaa. Sitten sitä voi esiintyä sukupolvien välillä, vanhempien, lasten ja tietysti isovanhempien ketjussa. Eli tekijänä voi olla vanhempi omaa lastaan kohtaan, miksei tietysti lasten lastaankin kohtaan, mutta semmoista tapausta meillä ei ole vielä tainnut kertaakaan tulla vastaan, eli on harvinaisempi. Tai sitten tekijänä aikuinen lapsi tai lapsenlapsi omaa vanhempaa tai isovanhempaa kohtaan. Mutta myös muunlaisissa lähisuhteissa voi esiintyä esimerkiksi vaikka muiden sukulaisten, vaikka sisarusten välillä
kaverisuhteissa, omaishoitotilanteissa, avustajatilanteissa, aina kun siellä se kokija on tämmöinen erityisen haavoittuvassa asemassa oleva, tarvitsee ehkä toisen apua ja hoivaa, on toisesta riippuvainen, niin se lisää sitä riskiä taloudelliselle hyväksikäytölle. Romanssihuijaukset on myös yhdenlainen taloudellisen väkivallan muoto, ja vaikka se tekijä ei olekaan tämmöinen niin kuin oikeasti sinun läheisesi, vaan on tämmöinen niin kuin järjestäytyneen rikollisuuden jäsen tyypillisesti, niin eikä ole olemassa sellaisenaan, kun hän esiintyy siinä tilanteessa, mutta kuitenkin siinä hyödynnetään hyvin vahvasti näitä niin kuin läheisten ihmissuhteiden elementtejä, tunteita, kiintymystä, rakkautta, kaikkia niitä asioita, jolloin se kokemus sille ihmiselle, vaikka se onkin järjestäytyneen rikollisuuden tekemää toimintaa, niin on samankaltainen kuin taloudellisessa väkivallassa muuten. Romanssihuijausasioihin semmoisena käytännön vinkkinä haluan antaa teille semmoisen meidän, voisi sanoa, sisarhankkeen kuin Nettideitti Turva. Eli he on tässä nyt vuoden verran keskittynyt noihin romanssihuijauksiin ja sieltä löytyy tosi hyvää materiaalia ja käytännön apua näihin romanssihuijaustilanteisiin. Eli kannattaa käydä tutustumassa heidänkin nettisivuihin. Taloudellisella väkivallalla on joitakin erityispiirteitä, mitä haluaisin tässä vaiheessa mainita. On hyvin tyypillistä, että se esiintyy muiden väkivallan muotojen kanssa. Eli hyvin tyypillisesti kokija kohtaa myös muunlaista väkivaltaa, henkistä väkivaltaa, fyysistä tai seksuaalista väkivaltaa. Että nämä usein semmoisena pyöränä toimii nämä erilaiset väkivallan muodot. Tiita palaa omassa osiossaan siihen vähän tarkemmin. Mutta ei aina. Tosiaan nämä romanssihuijaukset voi olla yksi esimerkki, tai sitten ne tilanteet, missä se taloudellinen väkivalta, taloudellinen hyväksikäyttö on seurausta riippuvuussairaudesta, päihderiippuvuudesta tai peliriippuvuudesta esimerkiksi. Niin silloin voi olla niin kuin tilanne hyvinkin semmoinen, että siellä ei niin kuin muuta väkivallan muotoa, ehkä sitä henkistä väkivaltaa kuitenkin aika tyypillisesti tämän ilmiön kanssa käsi kädessä kulkee. Avun hakemisen erityisenä haasteena on ensinnäkin se, että kokija ei kovinkaan tyypillisesti tunnista siinä hetkessä sitä tilannettaan, että hän on taloudellisen väkivallan uhri, eikä osaa siinä tilanteessa välttämättä hakea apua, vaan se saattaa hänelle selvitä sitten tai niin kuin ikään kuin hahmottua siinä vaiheessa, kun se tilanne on jo ohi ja päättynyt. Eli tämä on se syy, minkä takia meidän hankkeessa esimerkiksi suurin osa työskentelystä on sitä eron jälkeistä taloudellista väkivaltaa. Kun sitä väkivaltaa, jos sitä on ollut parisuhteen aikana, sitä ei ole välttämättä osattu tunnistaa. Tai siihen ei ole esimerkiksi uskallettu hakea apua. Siellä on paljon erilaisia tämmöisiä höynäytetyksi ja hyväksikäytetyksi tulemisen tunteita. Tähän ilmiöön liittyy usein semmoinen, että meidän järjestelmä katsoo, että uhri on tehnyt jotain aktiivisia tekoja tai ainakin aktiivisesti sallinut tätä taloudellista väkivaltaa, jolloin se semmoinen häpeä ja syyllisyyden tunne on erityisen korostunut tässä. Esimerkkinä tästä on se, että väkivallan tekijällä voi olla uhrin pankkitunnukset käytettävissä, jolloin hän nostaa vaikka pikavippejä uhrin nimillä tai jotakin muuta vastaavaa. Ja järjestelmä automaattisesti katsoo, että se on sen uhrin omaa syytä ja tyhmyyttä, koska hän on ne tunnukset luovuttanut sille väkivallan tekijälle. Mutta järjestelmä ei tunnista sitä, että se voi olla niin kuin tavallaan paras mahdollinen ratkaisu, minkä henkilö on siinä hetkessä tehnyt. Ei ole ollut muita vaihtoehtoja. Tämä oli yksi esimerkki siitä, minkä takia tämä lisää sitä häpeän tunnetta. Lähisuhdeväkivaltaan kokemuksena yleisesti liittyy vahva häpeä, mutta talousongelmiin myös liittyy vahvat häpeän tunteet. Sitten kun nämä on yhdessä, niin se on niin semmoinen moninkertainen häpeä, mitä nämä kokijat joutuu käsittelemään. Ja se on myöskin sen selviytymisen kannalta yksi semmoinen tosi avaintekijä, että niitä häpeä- ja syyllisyyden tunteita pystyttäisiin käsittelemään ja purkamaan pois.
Usein siellä on myös tunneside tietysti tekijään, koska hän on meidän läheinen ja tekijälle ei välttämättä haluta seurauksia. Tästä esimerkkinä se, että jos väkivallan tekijä on oma lapsi, niin ne tunteet on niin kuin hyvinkin monenlaisia, hyvinkin voimakkaita. Omalle lapselle kaikesta huolimatta ei haluta mitään ikäviä seurauksia ja siihen liittyy tosi voimakasta häpeää, että minun lapseni tekee minulle tällaista. Siellä usein myös muuta pelkoa, jos siellä on esimerkiksi vaikka joku riippuvuussairaus siellä taustalla siinä hetkessä, niin tavallaan, että se juurisyy on jossakin muualla. Ja pelko siitä, että miten se oma lapsi selviää kaiken kaikkiaan. Että siellä voi olla muutakin ongelmaa sillä lapsella. No, saatetaan olla myös hyvinkin riippuvaisia siitä tekijästä. Ja itse asiassa silloin, kun parisuhteessa ilmenee tämmöistä pakottavaa kontrollia ja sen myötä taloudellista väkivaltaa, niin sen väkivallan tekijän yhtenä motiivina onkin tehdä tästä uhrista taloudellisesti riippuvainen, jolloin hän ei pysty lähtemään siitä suhteesta. Eli on tosi tyypillistä, että meidän asiakkaat elävät sellaisissa tilanteissa, että heillä on vaikka isoja yhteisvastuullisia velkoja tämän taloudellisen väkivallan tekijän kanssa, josta he käytännössä joutuu itse vastaamaan myös sen väkivallan tekijän osalta. Ja sitä kautta ei ole mitään mahdollisuutta tavallaan käytännössä lähteä ja ottaa itselleen vaikka vuokra-asuntoa. Ja nyt tämä yleinen taloudellinen tilanne, mikä tässä on viimeiset vuoden pari ollut, niin se on pahentanut tätä tilannetta tosi paljon entisestään. Eli on ihan älyttömän tyypillistä, että taloudellisista syistä ihminen ei pysty siitä väkivaltaisesta suhteesta irtautumaan. Siellä voi olla myös pelkoa kostosta ja muuten seurauksista. Ja se voi olla tavallaan ihan oikeutettuakin pelkoa, koska taloudellisen väkivallan tekijät on usein sillä tavalla, saattaa olla aika älykkäitä ja saattaa olla aika niin kuin sosiaaliselta statukselta semmoisia aika vakuuttavia henkilöitä, jolloin siellä on niin kuin kapasiteettia myöskin tehdä kaikennäköisiä toimenpiteitä. Tämä voi kuulostaa aika absurdilta, mutta puhun tällaisesta niin kuin manipuloinnista ja voimakkaista persoonallisuushäiriöistä ja jopa narsistisista piirteistä ihmisessä. Mutta palataan niihin käytännön esimerkkien kautta vähän tarkemmin. Ja ihan niin kuin muukin lähisuhdeväkivalta, niin myös taloudellinen väkivalta tyypillisesti alkaa aika pikkuhiljaa ja jatkuu ja ajan myötä raaistuu koko ajan. Eli ne teot muuttuu niin kuin vakavammiksi. Taloudellinen väkivalta voi myös alkaa ikään kuin hyvää tarkoittavina tekoina näin näennäisesti. Että älä sinä huole. Minä voit jäädä kotiin hoitamaan lapsia. Minä hoidan meidän taloudelliset asiat, sun ei tarvitse niistä murehtia, jolloin sinne pikkuhiljaa syntyy semmoinen voimakas niin kuin vallan asetelma ja kontrollointi sen myötä. Meidän hankkeen materiaaleista löytyy esimerkiksi tämmöinen taloudellisen väkivallan pyörä. Ne löytyy sieltä nettisivuilta. Siitä voi sopivassa hetkessä laittaa vaikka sen meidän materiaaleja alasivun linkin, eli ammattilaiselle löytyy sieltä kaikennäköistä. Muun muassa tämä taloudellisen väkivallan pyörä, missä kuvataan sitä dynamiikkaa, minkälaisia elementtejä sen taloudellisen väkivallan yhteydessä käytetään. Esimerkiksi henkistä väkivaltaa, eristämistä, tämmöistä vähättelemistä. Lapsen käyttäminen välineenä on ihan älyttömän tyypillistä. Tämmöinen miessukupuolen käyttäminen etuoikeutena, eli semmoinen niin kuin se miehinen valta-asetelma siinä hyvin tyypillisesti. Erilaista pelottelua ja uhkailua. Tämä ei ole meidän keksimä pyörä. Tämä perustuu semmoisiin kansainvälisiin materiaaleihin, joita me ollaan sitten näiden tekijöiden kanssa yhteistyössä käännetty suomeksi ja tuotu Suomeen. Tupasin pikkasen tilastotietoa taloudellisesta väkivallasta ja valitettavasti tämmöistä kansallista väestötason tutkimusta Suomesta ei ole vielä saatavilla, mutta tiedän, että semmoiseen on haettu rahoitusta ja toivon, että semmoinen pian saadaan, että me saataisiin tästä semmoinen näkyvämpi ilmiö, pystyttäisiin myöskin vähän seuraamaan, että millä tavalla sen esimerkiksi yleisyys vaihtelee vaikka tämmöisinä taloudellisesti tiukempina ajankohtina.
Mutta kuitenkin Suomi on Euroopan toiseksi väkivaltaisin maa naiselle. Ja koti on tosiaan suomalaisessa yhteiskunnassa se naisen kaikista turvattomin paikka ja miehille vastaavasti turvallisin paikka silloin ainakin, kun tarkastellaan niin kuin fyysisiä kokemuksia. Ja jos ajatellaan, että minkälaista se parisuhdeväkivalta on, koska myös miehet kokee lähisuhdeväkivaltaa, niin naisiin kohdistuva väkivalta on usein semmoista raaempaa ja seurauksiltaan vakavampaa, semmoista prosessinomaista ja jatkuvaa, ja näin myös taloudellisen väkivallan osalta. Eli vaikka taloudellisen väkivallan kokijoista niin kuin kansainvälisten tutkimusten ja meidänkin havaintojen mukaan, meidän havainnot on samansuuntaisia, on se, että naisia on noin 60%, miehiä noin 40%, mutta kuitenkin se naisiin kohdistuva taloudellinen väkivalta on erinäköistä kuin miehiin kohdistuessaan. Eli naisiin kohdistuessaan se on semmoista prosessinomaista, tosi pitkäkestoista, semmoista kokonaisvaltaista kontrollia naisesta ottavaa, kun taas miehiin kohdistuessaan se on enemmän semmoista hyväksikäytön omaista, lyhytkestoisempaa. Usein saattaa kytkeytyä johonkin omaisuus- ja lasten elatusasioihin. Mutta tärkein havainto ehkä näistä makupaloista tässä on se, että lähes aina, kun ihminen kokee lähisuhdeväkivaltaa, lähes aina hän kokee myös jotain muotoa taloudellista väkivaltaa. Eri tutkimusten mukaan ne prosentit vaihtelee siellä 90–98, eli voidaan puhua tosiaan, että lähes aina. Suomessa toimii tämmöinen MARAK-järjestelmä, eli tämmöinen moniammatillinen riskiarviointiryhmä, ja siellä siis käsitellään tämmöisiä vakavan väkivallan uhkan tapauksia, tehdään heille riskiarvioita, niin heistä 2/3 siellä tunnistetaan semmoista merkittävää taloudellista väkivaltaa, eli tämä kytkeytyy nimenomaan myös siihen vakavaan väkivaltaan osana. Jos kansainvälisesti on kiinnostunut näistä materiaaleista, niin suosittelen lämpimästi tämmöistä Surviving Economic Abuse-organisaatiota tuolta Briteistä. Heillä on ihan älyttömän paljon mielenkiintoista materiaalia ja tutkimustietoa tästä ilmiöstä. Näin, siinä jotakin pieniä tilastoja ja vielä muutama tilasto maailmalta tähän liittyen on se, että esimerkiksi taloudellista väkivaltaa kokevien riski joutua henkirikoksen uhriksi on kasvanut. 80% kokijoista kertoo, että tämä taloudellinen väkivalta on vaikuttanut heidän mielenterveyteensä, ja se on kyllä nähtävissä myös meidän asiakastyössä hyvin, hyvin konkreettisesti. 1/4 lähisuhdeväkivaltaa kokeneista kokee eron jälkeistä taloudellista väkivaltaa, eli se on hyvin tyypillistä, että kun tulee ero, niin väkivalta jatkuu muun muassa taloudellisena väkivaltana. Ja se on siinä mielessä aika harmillinenkin asia, että moni ihminen eroaa väkivaltaisesta suhteesta useamman yrityksen jälkeen aika uupuneena, aika voisi sanoa viimeisillä voimillaan, ja ajattelee, että siinä vaiheessa se helpottaa, mutta se saattaa ottaa vähän niin kuin uuden pykälän silmään ja vaihtaa muotoaan esimerkiksi tämmöiseksi eron jälkeiseksi taloudelliseksi väkivallaksi, jos on semmoisia vahvoja vainon elementtejä, saattaa kytkeytyä myös vainoon eron jälkeen. Eli se niin kuin väkivalta voi sitten jatkua. Ja 80% naiskokijoista kertoo, että taloudellinen väkivalta on kestänyt yli 5 vuotta. Eli lähes aina se on pitkäkestoista, varsinkin naisiin kohdistuessaan. Mutta nyt, jotta tämä ei olisi ihan täysin yksin puhelua, niin mä päästän työparini Tiitan ääneen seuraavaksi. Ole hyvä, Tiita. Kiitos. Joo, taloudellisen väkivallan eri muodot voidaan jakaa 4 kategoriaan. Ja käymme nyt tarkemmin läpi, että mitä nämä osat sisältävät. Rahaan liittyvä kontrollointi, taloudellinen hyväksikäyttö, eron jälkeinen taloudellinen väkivalta ja työssäkäynnin tai opiskelun häiriköinti. Rahankäytön kontrollointi on yleisin taloudellisen väkivallan muoto parisuhteissa. Kontrollointi raha-asioissa tarkoittaa Kaittilan ja Nyqvistin mukaan
käyttäytymistä, jolla tekijä vaatii tietää puolisonsa kaikki tulot ja menot, sekä hän saattaa tehdä kaikki perheen taloutta koskevat päätökset yksin kertomatta niistä puolisolle. Ja kontrollointia on myös väkivallan tekijän omien raha-asioiden salailu ja piilottelu, veloista kertomatta jättäminen tai puolison rahojen piilottaminen. Ja tämä voi siis käytännössä olla, että toinen valvoo, mihin toinen käyttää rahaa, että täytyy pyytää ruokarahaa, ehkä ei ole edes omaa pankkitiliä tai pankkikorttia. Ja voi myös olla kyse siitä, että toinen ei saa käyttää autoa, puhelinta tai nettiyhteyttä. Joo, saatte nyt nähdä videon pakottavasta kontrollista ja taloudellisesta väkivallasta. Mä availen täältä tämän videon ja toivon, että se lähtee rullaamaan hyvin, että se ei silleen kovin paljon pätkittele sinne teille. Ja jos jostain syystä ei kuulu vaikka ääntä tai muuta ongelmaa, niin saa avata mikkiä ja kommentoida tai laittaa viestiä. Sä oot meikannut. No tietysti. Mä lähden töihin ihan kohta. Mut sä oot töihin lähdössä, et sä mikä baari on menossa. Aina mä meikkaan töihin. Mä oon asiakaspalvelutehtävissä. Minttu tarvii uudet rukkaset. Kai sä tiedät, että sun pitää ne ostaa. Joo. Ei mulla on rahaa. Tossa on mun kortti. Niin sun pankkikortti. Niin, mun pankkikortti. Niillä sä voit ostaa ne rukkaset. No moi. Moi. Mennäänkö lounaalle? En mä ehkä kerkeis. Mulla on ihan hirveästi tässä kaikkea. Ei, kyllä sä nyt lähdet mun kanssa lounaalle. On niin monta kertaa jo pyytänyt. No joo. Voin tulla. Tällä kertaa. Monessa aikaa lähdetään. 11 maissa. Okei. No, nähdään sitten. Mitä tuossa oli muuten pääruokana? Katoit sä? Oliko jotain lohta ja perunamuusia? Mä en oo täällä käynyt syömässä. Käykö tässä paljon porukkaa? Kyllä yleensä täällä jo käy aika paljon. No. Mitäs viikonloppuna? Kävin festareissa Tommin kanssa. Tää on nyt se Tommi. Tämä on se Tommi. No niin. Kuinka pitkään te nyt ootte tuntenut? Noin pari kuukautta. No. Menee kyllä oikein hyvin. Mitäs Tommi? Onks Tommi minkälainen? Kylläpä nyt tulee viestejä. Mä varmaan unohdin kotiin jotakin. Anterolla jotain asiaa.
Niin minkä sanon? Mitä se Tommi tekee? Tommi on insinööri. Okei. Onko sekin etätöissä? Joku... No joo, mä en nyt vastaa. En mä nyt viiti Anterolla. Mä en usko, että sillä nyt on... Voit sä vastata? No ei sillä ole varmasti mitään tärkeää nyt tossa noin. Niin... Mä soitan siellä sitten myöhemmin. Ei viitti nyt lähteä ruokapöydästä soittelemaan. Vai onko teillä joku tilanne päällä taas? No en mä nyt tiedä, ihan siis semmoista normaalia. Ei mitään ihmeellistä. Se on vaan semmoinen, se rupeaa aina hätäilemään, jos musta ei kuulu ja sitten se soittelee ja laittaa viestiä, että hän on sen tyyppinen. Kato, mulla on hieno rukka. Kato nyt. Niinpä. Sä tulitkin jo. Oliko se yllätys? No eihän se mikään yllätys. Eikö kello ole sen verran, että sä tuut aina tähän aikaan? Miten sun päivä on mennyt? Ihan normaalisti. Töissähän tuo meni. Ei mitään ihmeitä. Kävin hakemaan rukkaset. Mistä oli aamulla puhe, että ne on tuolla jo Mintulla. Se on niitä pitänyt tuolla jo kädessä, kun se on telkkaria kattonut. Ja sitten kävit lounaalla. No kävin, joo. Työkaverin kanssa kävin lounaalla. Se tuli pyytämään mua. Voisit sä laittaa sen kännykkä pois? Just tuntuu, että meidän pitää nyt vähän puhua. Kuin niin? No tajusit sä, että kun sä kävit siellä lounaalla, niin sä käytit siihen lounaaseen ne Mintun rukkasrahat. En mä voinut enää kieltäytyä. Se on käynyt monta kertaa kysymässä ja mä oon aina keksinyt jonkun syy, minkä takia mä en voi tulla. En mä voinut nyt kieltäytyä. Tämä tarkoittaa sitten sitä, että sun pitää Mintulle kertoa se, että ne rukkaset pitää palauttaa. Eihän niitä voi enää palauttaa. Sillä on ollut ne kädessä jo tuolla. Se on leikkinyt niiden kanssa jo. Tää on sun moka. Sä oot käyttänyt mun pankkikorttia. Nehän on meidän rahoja. Mun rahat tulee sinne samalle tilille. Enää mä ikinä saa käyttää niitä rahoja. Mut se on mun tili. Hei, onko sulla autoavaimet? Mä en löytänyt niitä. Mä lähden nyt viemään nyt nämä rukkaset. Joo. Et sä siihen näitä autoavaimia tarvii. No millä mä nyt sit menen? No se on mulle ihan sama, millä sä meet. Mä tarviin näitä sen takia, että mä menen tennistunnille. Okei, no mitäs Minttu? No kuule, se on ihan sun murhees. Sä oot tässä se, joka on moka. En mä tiedä, millä mä nyt sit mukaan menen? Taloudellista hyväksikäyttöä voi ilmetä lähisuhteissa hyvin moni eri tavoin. Tämä on erityisesti riippuvuusongelmista kärsivien harjoittama taloudellisen väkivallan muoto. Puoliso saattaa käyttää perheen yhteisiä rahoja omiin tarkoitukseensa, esimerkiksi just riippuvuusongelmansa vuoksi. Tekijä voi saattaa toisen velkakierteeseen painostamalla lainaottoa tai elämää yli varojensa. Perheen sisällä voi olla suuriakin eroja elintasossa, jos toisen puolison kaikki tulot menevät talouden yhteisiin menoihin.
Ja kyse voi myös olla taloudellista vastuunkannosta kieltäytymisestä tai läheiseltä varastamisesta. Tähän kuuluu myös romanssihuijaukset ja rakkauspetokset. Taloudellinen hyväksikäyttö voi käytännössä tarkoittaa, että omat tarpeet menee toisen tarpeen edelle, että yhdessä säästettyjä rahoja käytetään omiin tarkoituksiin, tai että toinen maksaa pääosan perheen yhteisistä kuluista. Se voi olla yhteisen velan ottaminen toisen nimi, tai että parisuhteen aikana lainattua rahaa ei makseta takaisin eron jälkeen. Ja saatte nyt vielä nähdä toisen videon niin taloudellisesta väkivallasta ja rahapelaamisesta. No, joko taas. Joo, mutta mä lupaan, että on viimeinen kerta. Mutta äiti olisi kyllä ihan varmaan lainannut. Niin. Niinhän se olisi. No, paljonko sä tarvitset? No vuokra pitäisi maksaa, on se ainakin 200-400 ehkä. Se menee ihan just oikeasti ulosottoon. Joo, uskotaan. No, anna tänne. Sullahan... No joo, ei sulla ole kukaan 200. Niin otitko sä sen 200? Joo. Mulla ei jäänyt tänne mitään. No onhan sulla käteisellä jotain. Niin. No kai minä sitten. Kyllä sä keksit. Mut hei, ihan oikeesti, sun pitää hakea kyllä tohon apua. No joo, mutta minun pitää oikeasti saada nää hoidettua ensin, että mä pääsen näistä. No, jäätkö syömään? Minun pitää oikeasti lähteä. No entäs kahvit? En mä, kiitos. Mut hei, kiitti näistä. Ei voi olla totta. Onko kaikki ihan ok? Joo, ei tästä mitään. Kaikki Okei. ihan okei. Hyvä. Hei, se on palkkapäivä ja perjantai. Niinpä onkin. Ja kuule, arvaas lapset on sopivasti Mikolla koko viikonlopun. Lähdetäänkö aftereille töiden jälkeen? No joo, todellakin hyvä idea. Joo, sori. Mä en kyllä pääse lähtemään. Älä nyt viitti, sä et ikinä lähde meidän kanssa mihinkään. Hei, come on. Oikeesti nytte. No, mennäänkö me sit kahdelle? Mennään vaan. Okei. No hei, nähdään Viideltä. viideltä. Joo. Yes. Yes, hyvä, moi. Mikä sulla on? Ai mikä mulla on? Sä tiedät tasan tarkkaan mikä mulla on. Kävin tänään kattoo tilin saldoja, ne sä näytti kuule 0 euroa. Ja mulla oli tänään palkkapäivä. Et arvaa
muistaa, miten nolo oli, kun illalla työkaverit pyysi kumpalle ja en voinut kuule lähteä, kun ei ollut pennikään rahaa. Joo, mutta tää on sit meidän välinen asia. Tästä ei niinku kerrota muille. Tää on niinku meidän perheen välinen asia ja me pidetään se silleen. Tiedätkö, kun mä en jaksais enää valehella. Meidän on pakko kertoa tästä sun isälle. Joo, ei sille ei kyllä varmaan ainakaan kerrota. Siis sä et tiedä paljon minua hävettää, jos tämä asia leviää muille. Tää on meidän välinen asia ja mä en tiedä oikeasti mitä mä teen itselläni, jos tää leviää tää keissi. No, anteeksi. Aina väkivalta ei pääty eroon, vaan se saattaa muuttua ja jopa vasta saada alkuunsa eron yhteydessä. Tyypillistä eron jälkeiselle taloudelliselle väkivallalle on yhteiskunnan vallitsevien käytäntöjen hyödyntäminen tarkoituksena vahingoittaa toista. Esimerkiksi oikeusjärjestelmän hyväksikäyttö voi ilmetä oikeudenkäynnin tahallisena pitkittämisenä. Eron jälkeinen taloudellinen väkivalta voi olla omaisuuden jakamiseen tai ositukseen liittyvä uhkailu, yhteisten varojen manipulointi, elatusmaksujen maksamisesta kieltäytyminen, huoltoriitoihin liittyvä oikeudenkäynnin tahallinen viivyttäminen, yhteisten tai puolison omaisuuden hajottaminen ja taloudellinen vaino, mitä tarkoittaa systemaattista ja tarkoituksellista toisen vahingoittamista taloudellisesti eron jälkeen. Nyt katsotaan vielä äänivideo eron jälkeisestä väkivallasta ja vainosta. Olimme ex-avopuolisoni kanssa yhdessä 10 vuotta. Hän loi jo suhteen alkuvaiheessa mielikuvan siitä, että hän pitää myös taloudellisesti huolen perheestään ja oli tienannut omaisuutta jo vuosien ajan omalla työllään. Myös ulkopuolisille hän halusi näyttää, että rahaa on. Mies halusi nopeasti sitouttaa minut aloittamalla rakentamaan yhteistä kotia ja perhettä. Hän salasi minulta todellisen taloustilanteensa. Nopeasti tilanne luisui siihen, että maksoin lähes kaikki yhteiset ja lastemme menot. Lopulta otin myös velkaa maksaakseni hänen nimissään olevaa rakennusprojektia. Lasten tilejä hän käytti myös omiin menoihinsa, hyödyntäen minua välillisesti, muun muassa rahojen siirroissa. Suhteessamme oli kaikenlaista väkivaltaa ja hyväksikäyttöä. Taloudellinen väkivalta ilmeni yhdessä ollessamme rahallisen hyväksikäytön lisäksi myös vahvana taloudellisena kontrollina ja työssäkäynnin vaikeuttamisena. Suhteen aikana sitä oli vaikea erottaa, mutta olen sen myöhemmin hahmottanut taloudelliseksi väkivallaksi. Eron yhteydessä hänen nimissään oleva talo jäi tietysti hänelle. Muutin lasteni kanssa vuokraamaani asuntoon ja kun menin hakemaan minun ja lasten irtaimistoa entisestä kodistamme, hän oli tuhonnut ja hävittänyt kaiken. Myös lukkojen takana olleet tärkeät taloudelliset dokumenttini ja todisteeni maksetuista laskuista oli tuhottu ja hävitetty. Kun lähdöstäni oli kulunut päivä, alkoi vaino myös taloudellisessa muodossa. Siinä hän osasi systemaattisesti käyttää järjestelmää hyväkseen. Eron jälkeisessä taloudellisessa vainossa hänellä ei enää ollut taloudellisen hyötymisen näkökulmaa, vaan lähinnä kokonaisvaltainen, tarkoituksenmukainen tuhoaminen myös taloudellisessa mielessä. Tuntuu, että hän haluaa asettaa minut eri instansseissa epäluotettavan henkilön valoon. Yhteiset lapset mahdollistavat sen, että eron jälkeen toiselle on mahdollista tehdä paljon haittaa. Ikävä kyllä sillä on todella laajat vaikutukset myös lapsiin. On erittäin kuormittavaa selvittää asioita ja talousasioihin liittyvää tilannetta eri toimijoiden
kanssa uudelleen ja uudelleen, kun taloudellisen väkivallan ilmiötä ei tunnisteta. Väkivaltaisesta suhteesta eroaminen on rankkaa niin henkisesti kuin fyysisestikin, kun en edes jaksanut miettiä oikeusprosessien käynnistämistä periäkseni esimerkiksi avoliiton aikana maksamiani rakennuskuluja tai omaisuuden ositusta. Lasteni sekä oma turvallisuuteni ja arjen jonkinlainen normalisoituminen menee rahan edelle. Olemme jo istuneet oikeudessa 10 kertaa liittyen lasten huoltoon, tapaamisiin, elatusmaksuihin, lähestymiskieltoon ja fyysistä pahoinpitelystä johtuviin rikosprosesseihin. Taloudellinen vaino kuitenkin jatkuu edelleen. Molemmat pyörät, tämä ja taloudellisen väkivallan pyörä, mikä näitä aikaisemmin, niin ovat myös saatavilla ruotsiksi. Ne löytyy meidän materiaalipankista molemmilla kielillä. Tämä kuvailee sitä, että minkälaista voi olla, kun ex-kumppani käyttää valta ja kontrolli väkivallan välineenä eron jälkeen. Tekijä käyttää taloudellista ja henkistä väkivaltaa, uhkailua ja pelottelua, jotta hän pystyy vielä kontrolloida toisen elämää. Hän saattaa käyttää myös lapset väkivallan välineenä ja tekijä voi myös käyttää järjestelmän manipulointia ja käyttää oikeusprosesseja ex-kumppania vastaan. Nämä tilanteet saattaa kestää jopa vuosia ja ovat äärimmäisen raskaita kokijalle. Kokija joutuu elämään jatkuvassa pelossa ex-kumppanin väkivallasta tietämättä, mitä hän suunnittelee seuraavaksi. Toisen työnteon häiriköiminen, työssäkäynnin tai opiskelun rajoittaminen tai töihin pääsyn hankaloittaminen ovat myös taloudellisen väkivallan muotoja. Tekijä saattaa häiriköidä työssäkäyntiä esimerkiksi jatkuvilla käynneillä tai puhelinsoitolla työpaikalle. Se voi vaikuttaa siihen, ettei kumppani pääse etenemään uralla tai joutuu lopettamaan työssäkäynnin. Tekijä voi myös pyrkiä mustamaalaamaan kokija työnantajan silmissä. Kiitoksia Tiita. Ja mä jatkan seuraavaksi sitten erityisen haavoittuvassa asemassa olevien kokijoiden osalta, mutta noista meidän videoista sen verran haluan vielä sanoa, että ne on toteutettu meillä Violassa. Meillä on semmoinen teatteriryhmä Dynamo, joka tuo esille lähisuhdeväkivaltaa ja käsittelee sitä niin kuin draaman keinoin. Eli me ollaan kaikki videolla esiintyvät tämmöisiä väkivaltatyöntekijöitä ja vahvasti amatöörinäyttelijöitä ja myös vapaaehtoisia siellä vilahteli mukana. Pahoittelemme, että me ole ammattinäyttelijöitä, mutta toivottavasti videoista kuitenkin tuli tavallaan se dynamiikka ilmi, mikä noissa tilanteissa voi olla. Siirrytään sitten erityisen haavoittuvassa asemassa oleviin kokijoihin, ja näitä on ainakin ikäihmiset, lapset. Lapsi voi altistua suoraan tai välillisesti taloudelliselle väkivallalle ja väkivallalle ylipäänsäkin. Mä kohta avaan sitä vähän lisää. Sitten toimintakyvyltään eri tavoin alentuneet kokijat, esimerkiksi vaikka vammaiset, riippuvuussairauksista kärsivät, mielenterveysongelmista kärsivät ja näin poispäin. Ja myöskin maahanmuuttajanaiset tietysti, heillä voi olla niin kuin isoja puutteita siitä, että he tietää, mikä on Suomen vaikka palvelujärjestelmä tai heidän oikeudet, voi olla kieliongelmaa ja muuta. Niin tässä on tämmöisiä niin kuin erityisen haavoittuvia kokijoita, kenen kohdalla kannattaa niin kuin olla ehkä erityisen tarkalla korvalla näissä tilanteissa ja myöskin ehkä vaatii vähän semmoista erilaista työskentelyotetta sitten. Ikäihmisten kohdalla se usein on tosiaan niin, että siellä se väkivallan tekijä voi olla se oma
oma vaikka lapsi tai lapsenlapsi tai sitten vaikka joku, joka hänestä muuten niin kuin huolta pitää, ja se riippuvuus tietysti tämmöiseen ihmiseen, joka hoivaa ja tarjoaa huolta, niin voi olla merkittävä, joten heidän saattaa olla myöskin erityisen hankala kertoa sitten siitä koetusta väkivallasta. Ja se häpeä tosiaan tosi iso. Ja ikäihmisten kohdalla se taloudellinen väkivalta voi olla niin kuin vielä vähän monikirjoisempaa, mitä tuossa äsken videolla ja Tiita-puheenvuorossa kuultiin. Eli siellä sitä ikäihmisen semmoista hyvän tahtoisuutta, avun tarvetta, luottamusta ja ihan tämmöistä alentunutta toiminta- tai arviointikykyä saatetaan käyttää tosi monella tavalla niin kuin sen taloudellisen hyödyn saamiseksi. Eli siellä voi olla vaikka tällaisia asiakirjajuttuja, siellä saatetaan ottaa tämmöisiä lainoja tai teettää testamentteja tai jotain omaisuuden siirtoja. Saatetaan vaikka asioita hoitaessa vetää välistä ihan liian isoa kohtuutonta palkkaa. Voi olla erilaista painostamista esimerkiksi vaikka niiden asiakirjojen tekemiseen tai vaikka lääkkeiden. Ikäihmisen lääkkeitä voidaan niin kuin vetää välistä tai käyttää ja erilaista tämmöistä avutta jättämistä ja muuta laiminlyöntiä. Ikäihmisten ja toimintakyvyltään alentuneiden kokijoiden, esimerkiksi vammaisten kohdalla, ollaan kuultu paljon sellaisista tapauksista, että se taloudellinen väkivalta saattaa alkaa vähän niin kuin vaivihkaa siinä mielessä, että kun se voi olla aika helppoa tavallaan se välistä vetäminen, että saattaa olla silleen, että ensin otetaan vähän yli isoa korvausta siitä vaikka asiointiavusta ja se siitä lähtee niin kuin tavallaan tilaisuus tekee varkaan tyyppisesti. Ja ne on tietysti niin kuin ammattilaisenkin kannalta voi olla tosi haastavia tilanteita, jos tämä ikäihminen ei vaikka pysty siitä asiasta kertomaan tai puhumaan. Mutta tästä lapsiin kohdistuvasta taloudellisesta väkivallasta. Lapsi voi tosiaan altistua siellä perheessään niin kuin siihen, että hänen omaan vanhempaansa kohdistuu taloudellista väkivaltaa tai että hänen itseensä kohdistuu suoraan taloudellista väkivaltaa. Ja näillä molemmilla on todella negatiivisia ja pitkäaikaisia vaikutuksia siihen lapsen hyvinvointiin. Ja tosiaan lapsi niin kuin valitettavan usein joutuu väkivallan välikappaleeksi näissä taloudellisen väkivallan ja erityisesti eron jälkeisen taloudellisen väkivallan tilanteissa. Esimerkiksi silloin, kun siellä on tällaista huoltoon ja elatukseen liittyvää kiusantekoa tai sitten niin kuin ihan manipulointia ja väkivaltaa. Niin lapsi jää usein vähän semmoiseen näkymättömäänkin rooliin tavallaan meidän palvelujärjestelmässä, että ei ole ehkä olemassa semmoisia valmiita palvelupolkuja tämän tyyppisissä tilanteissa. Ja muutenkin se semmoinen niin kuin henkisen väkivallan tunnistaminen voi olla tosi haastavaa monissa tilanteissa. Se ei jätä niitä jälkiä välttämättä ainakaan siinä hetkessä, kun se tapahtuu. Mitä se sitten käytännössä voi olla, kun lapseen suoraan kohdistuu taloudellista väkivaltaa? Se voi olla esimerkiksi sitä, että vanhempi ei huolehdi lapsen taloudellisista tarpeista. Esimerkiksi ei hanki hänelle lapsen hyvinvoinnin kannalta välttämättömiä asioita, esimerkiksi vaatteita, koulutarvikkeita, tämän tyyppisiä. Ja hyvin usein silloin, kun esimerkiksi isä kohdistaa äitiin taloudellista kontrollointia tai esimerkiksi eron jälkeistä väkivaltaa, hyvin tyypillisesti se ulottuu myös lapsiin. Eli se toinen vanhempi saattaa kontrolloida kaikkea sitä perheen rahan käyttöä ja tästä syystä esimerkiksi lapsen tarpeisiin, vaikka hygieniatuotteisiin tai lääkkeiden hankintaan ei niin kuin riitä rahaa tai sitä rahaa ei saa käyttää niihin asioihin, saatikka johonkin niin kuin mukavampaan asiaan, vaikka johonkin karkkipussiin tai huvipuistoreissuun. Se kontrolli voi olla hyvinkin niin kuin sellaista laaja-alaista. Vanhempi voi kohdistaa lapseen taloudellista hyväksikäyttöä, esimerkiksi voi ostella tuotteita lapsen nimissä, jotka jättää tahallaan maksamatta, tai voi varastaa rahaa. Tämä on älyttömän tyypillinen esimerkki, että vanhempi lainaa tai varastaa lapselta rahaa tililtä tai säästölippaasta. Ja nämä on myöskin niitä asioita, mistä usein niin kuin sitten kiistellään siellä eron jälkeisessä tilanteessa.
niille voi olla vaikutusta myös ihan ositukseen tai vaikka toisen vanhemman saamaan toimeentulotukeen. Sitten huoltaja voi olla merkittävästi huolimaton lapsen raha-asioiden hoidossa, eli voi jättää vaikka lapsen terveydenhuoltomaksuja tai veroja maksamatta, ja siitä voi sitten seurata maksuhäiriömerkintää. Tämmöinen melko tuore tutkimus on todennut, että alle 15-vuotiaiden velkaantumisessa lähes aina on kyse vanhemman toimista ja laiminlyönneistä. Sitten yli 15-vuotiailla alkaa olla jo esimerkiksi tällaisia julkisen liikenteen tarkastusmaksuja ja tämän tyyppisiä asioita. Sitten lasten eriarvoinen kohtelu raha-asioissa voi olla myöskin taloudellista väkivaltaa. Esimerkiksi perheen toinen lapsi tai yksi lapsista saa vanhemmiltaan tai vanhemmaltaan huomattavasti enemmän rahaa ja muuta taloudellista hyvää kuin toinen tai toiset. Ja tämä tietysti voi olla aika haastavakin asia vaikka uusperhetilanteissa, mutta tämä lasten eriarvoinen kohtelu raha-asioissa me nähdään sitä tosi paljon eron jälkeisissä taloudellisen väkivallan tilanteissa, missä se toinen vanhempi on tämmöinen tosi manipulatiivinen ja yrittää ikään kuin lahjoa ja ostaa usein yhtä siitä, voi olla useampaakin, mutta tyypillisesti yhtä perheen lapsista niin kuin omalle puolelle. Eli siinä haetaan sitä semmoista, että lapset ottaa puolia ja alkaa suosia niitä vanhempia. Voidaan sitten puhua jossain vaiheessa ihan vieraannuttamisestakin. No sitten on myös tämmöistä perheen ulkopuolisten ihmisten lapseen kohdistamaa taloudellista väkivaltaa. Tietysti eri niin kuin kaverisuhteissa voi olla tai sitten erityisessä riskissä tietysti tämmöiset niin kuin hatkanuoret, joilla on päihdeongelmaa, niin siellä voi olla niin kuin kaiken näköistä väkivaltaa, myös taloudellista väkivaltaa. Sitten vähän taloudellisen väkivallan syistä. No taloushan ylipäänsä ja raha on niin kuin valtaa. Tulisiko se kolmas video vielä tässä? Kiitos, tulisi. Hyvä, että muistit. Olin jo innolla pahtaamassa eteenpäin. Eli jatko sä Tiita sen? Joo, vain yrittää. Joo, tai se on mullakin tässä auki kyllä, että mä pystyn sen ihan kätsästi jakamaan. Elikkä, joo. Seuraava video niin koskee tämmöistä eron jälkeistä taloudellista väkivallan tilannetta, missä sitten lasta välineenä käytetään, niin liittyy olennaisesti tuohon äskeiseen puheenvuoroon. Pieni hetki, mä latailen. Tämä on vähän pidempi, 9 minuutin video. Nyt mä jaan sen tästä, pieni hetki. Roosa, mihin ihmeeseen sä jäit? Meidän piti pakata yhdessä. Moi iskä. No moi Riina, mitäs sulle kuuluu? Ihan hyvää. Entä sulle? Ihan hyvähän mullekin. Mä vaan mietin sellaista ja ajattelin soittaa, että moneltako sä huomenna pääset koulusta? 2. 2. No hei tuu sitten tähän mun luokse suoraan koulusta. Niin käydään yhdessä hakemassa Roosa Eskarista. Joo. Yes. Ja mä mietin, että voisin tehdä makaronilaatikkoa, miltä se kuulostaisi. Se on mun lempiruokaa. Jee, huomenna päästään Niin mä muistankin. Ja sitten voitaisiin illalla vielä vaikka katsoa joku leffaporu. Moi! Joo, katsotaan vaan. Nähdään huomenna. Nähdään huomenna. Yes, moikka. Moikka. Kato mitä äiti osti meille. Täällähän sä ootkin. Kato mitä mä löysin. Wow. Siitä on niin pitkään puhuttu, että nyt mä sen ostin. Me voitais viikonloppuna pelaillakin. Siitä tulee siis 1 peli mukana. Yhdessä voitais sitä katsella. Mut me mennään iskälle viikonlopuksi. Se just soitti mulle. Ai no niin. Ai niin meettekin. Joo. Mut jos me sit pelataan ensi viikolla. Niinpä. Joo, kyllä. Eikö se aika kiva? On. Ihan tosi kiva. Kiitti, että sä ostit tän.
Moi. Mikä aika se tämmönenkin oli, varata tänne? Mulla olisi töissä ollut ihan niinku paljon parempaakin tekemistä. Ei näitä nyt oikein pysty itse valitsemaan, että se on vaan otettava se aika, mikä sieltä tarjotaan. Niin joo. Kyllä nämä pystyy järjestämään. Ja on kaikkia ajan tuhlausta. Luulisin, että ammattilaisenkin pitäisi tehdä ihan oikeita töitä. Tässä kuitenkin sovittavaa meillä. Ihan itsestään selviä asioita. Ja Marko, olkaa hyvä, mukavaa. Kiitos. Siitä on muutama kuukausi, kun ollaan viimeksi täällä oltu ja silloin tehtiin määräaikainen sopimus teille. Joo. Ja se on nyt tämän kuukauden loppuun päättymässä ja sen puitteissa täällä tänään ollaan. Joo, kyllä. Joo. Miltä se on se vielä voimassa oleva sopimus tuntunut teistä? Siis minusta se on ollut tosi hyvä. Että Hyvä jotenkin molempia palvelee semmoinen toimiva. Joo, ja tasapuolinen. Joo, ja sitten 4 kuukautta on kuitenkin, että ei hirveän pitkä aika. Että tulot on pysynyt samana ja menot ja... Niin teille ei ole tapahtunut muutoksia tuloissa, menoissa, Ei. asumisolosuhteissa? Ei. Ei, joo, aivan. Ja on tuntunut molemmista hyvältä. Mitä Marko tuumaat? Niin no, kyllähän tää on aika tiukille vetänyt tää sopimus. Että kyllä mulla niin kuin toiveissa oli, että jos nyt siihen uuteen, niin saataisiin vähän jollain tavalla niin kuin kohtuullistettua sitä. Sitä sun osuutta? Niin. Joo, okei. Mutta ei ole tuloissa ja menoissa ei ole muutoksia tapahtunut, mutta talous on tiukilla. Joo, okei. Mulla ei tätä tietoa ollutkaan, että jotenkin kuvittelin, että... No hyvä, että tuli nyt esille tämä asia. Joo. No, mites me tästä nyt sitten jatkettaisiin? No mä ajattelen, että meillä kuitenkin joustoa on ja siis semmoista, että voidaan asioista keskustella. Se on kyllä kiva kuulla. Niin, että voitaisiin käydä niinku tästä sitä niinku keskustelua, että mikä ja mitä se kohtuullistaminen nyt sitten vaikka olisi ja Joo. muuta. Että Joo. tännehän voi sitten varata uuden. Joo, totta kai voi varata uuden ajan, kyllä. No niin, Kyllä, joo. että, ja se on tosi kiva kuulla, että teillä on hyvä keskusteluyhteys, että pystytte näistä asioista keskenään siellä juttelemaan ja tuumaamaan, mikä olisi semmoinen, mikä olisi molemmille tasapuolinen ja molempia palveleva ja ennen kaikkea sitten lasten edun mukainen. Niin me voidaan tehdä sillä tavalla, että te jatkatte keskusteluja ja sitten kun teillä on joku ajatus siitä, onhan tässä vielä kuukautta mukavasti kuitenkin jäljellä, niin palata sitten asiaan. Minä voin olla vaikka yhteydessä sitten ja se sopii varataan hyvin. uutta. Mitä Marko sun mielessä on? Sopiiko tämä? Joo, mennään vaan tällä. No niin, hyvä juttu. Oikein hyvää jouluodotusta teille sitten. Kiitos samoin. Kiitoksia. No ootko sä nyt tyytyväinen? Kun niin? Tuonne asti piti mut raahata. Oikein nöyryytettäväksi. Niin, mutta siis eihän tässä nyt on, ne pitäisi nyt vaan sopia nämä asiat ja en mä niinku muuta pikkasen vaan, jos saisi niinku kohtuullisemmaksi sitä Ai summaa. nyt sulla ei yhtäkkiä sit olekaan rahaa niinkö? Että minä yksin lapset elätän. No eihän sitä nyt ollut tähänkään mennessä, että se oli niinku, onneksi se oli määräaikainen. Onneksi oli määräaikainen. Pitäis varmaan niistä sopimuksista sunkin kiinni pitää. Niin no, jos nyt niistä sopimuksista, niin eihän ne lapset ole mulla edes ollut sen sopimuksen mukaan. Että vissiin ollut vähän kaiken näköistä, että ne jostain syystä ei ole lapset tullut ja muuta, niin eikö niistäkin pitäisi sitten pitää Mitä kyllä sä kiinni? selität? Miten niin ei ole ollut? No onhan niitä jäänyt välistä. Niitä käyntejä.
Mä en tiedä yhtään, mistä sä puhut. Ja jos tapaamisia haluat katsoa, niin varmaan pitääkin ehkä tarkastella. Että miten jatkossa. Kun sä näin hankalaksi haluat kaikki tehdä. Miten? Jos sä haluat tollaseksi heittäytyä. Tässä on sulle jotain postia. No, kiitos. Äiti on puhunut, että se veisi meidät ehkä etelälomalle. Joo. Milloinkas? En mä tiedä, me puhuttiin vaan, että se veisi ehkä hiihtolomalla. No, sehän kuulostaa ihan kivalta. Musta ainakin olisi ihan tosi kivaa päästä pitkästä aikaa. Miksi et sä muuten ikinä vie meitä lomalle? Kirje asianajon toimistosta. Voi kultaa, kyllä iskä veisi mielellään, mutta ei mulla oikein ole rahaa. Ai miksi sulla ei oo? Lähestyn päämieheni asialla koskien yhteisten lastenne elatusta. Olet kieltäytynyt osallistumasta ja näin laiminlyönyt elatusvelvollisuutesi. Laki lapsen elatuksesta takaa lapselle oikeuden riittävään elatukseen. Odotamme vastaustanne saapuvaksi 15.12. mennessä. Tämän jälkeen asia etenee käräjäoikeuteen. Toivottavasti teille nyt tällä uudella yrityksellä näkyy ja kuuluu toi video. En tiedä mitä siinä tapahtui, mutta tipuin jossain vaiheessa sitten linjoilta pois kokonaan. Ilmeisesti kuului, kun ei kukaan muuta siellä sano. Ja kiitos Tiita, että näkyy ja kuuluu. Hyvä, kiitos tiedosta. Ja kiitos Tiita, kun muistutit, ettei skipattu tuon videon yli vahingossa. No nyt päästään tänne taloudellisen väkivallan syihin. Eli talous- ja raha-asiat, niin nehän on tosi kätevä väline semmoiseen kontrolliin ja valtaan ja henkiseen väkivaltaan. Ja just tämä tavoite vallankäyttöön ja kumppanin vahingoittamiseen rahan avulla onkin yksi semmoinen merkittävä taloudellisen väkivallan syy. Me kuullaan paljon erityisesti näissä eron jälkeisen taloudellisen väkivallan tilanteissa, että se ex-puoliso on ihan sanonut ääneen, että hänen tavoitteenaan on tuhota toinen ja ajaa hänet ihan konkurssiin taloudellisesti. Ja esimerkiksi tämmöinen prosessuaalinen vaino, eli jossa käytetään tämmöisiä meidän yhteiskunnan rakenteita esimerkiksi, tehdään jatkuvasti uusia nostetaan erilaisia kanteita tätä ihmistä kohtaan, viedään häntä oikeuteen esimerkiksi lapsiin liittyvissä asioissa, yhteiseen omaisuuteen, viedään sitä pesänjakajalle, kunnianloukkauksia, rikosilmoituksia, lastensuojeluilmoituksia, niin tämä voi olla aika semmoinen ikävä kierre, vuosia kestävä ja kallis kierre jossakin tapauksissa. Et meillä on tosiaan ihmisiä, jotka kertoo, että heillä on niin kuin 10 000, yli 100 000 euron oikeudenkäyntikuluja ja sakkokuluja esimerkiksi tapaamisten toimeenpanoasioihin liittyen, missä se väkivaltainen kumppani sitten haastaa lasten äitiä jatkuvasti oikeuteen. Ja siinä ollaan semmoisessa löysässä hirressä, niin kuin voidaan olla tosi pitkään, että kun ollaan semmoisessa jatkuvassa oikeudenkäyntikierteessä, mikä vaatii tosi paljon valmistautumista niin henkistä kuin taloudellistakin sit niihin tilanteisiin. No sitten se voi olla ihan tämmöistä taloudellisen hyödyn tavoittelua eri tavoin, eli pyritään maksimoimaan se oma taloudellinen hyvä niin esimerkiksi parisuhteen aikana kuin parisuhteen jälkeenkin eron yhteydessä ja lasten asioissa.
Riippuvuusongelmat, niin kuin on todettu jo muutamaankin kertaan, niin on yksi tyypillinen syy siellä taloudellisen väkivallan taustalla. Ja riippuvuusongelmissa se eroavaisuus moneen muuhun on se, että usein niitä uhreja tai kokijoita on useampia. Niin kuin nähtiin tuossa meidän videolla, niin siellä oli niin tämän rahapelaajan isä kuin sitten vaimokin kärsi tästä tilanteesta siinä videolla. No, syynä voi olla myöskin se, että ei pystytä hyväksymään sitä parisuhteen eroa tapahtuvaksi tai ei pystytä niin kuin mukautumaan siihen erovanhemmuustilanteeseen. Erilaisia vuorovaikutusongelmia, mielenterveysongelmia ja sitten persoonallisuuden haasteita, että ihan tämmöistä niin kuin narsismiin asti menevää toimintaa on nähtävillä siellä taustalla. Uhriutumista, kostoa, koetaan jotenkin oikeudeksi kostaa jotain, esimerkiksi eroa tai parisuhteen aikana tapahtuneita asioita. Tai sitten ei vaan niin kuin pystytä sitä oman käyttäytymisen vahingollisuutta ymmärtämään tai kieltämään. Oikeutetaan hyvin vahvasti sitä omaa toimintaa siinä. Seuraukset kokijoille on tosiaan moninaisia ja tosi pitkäkestoisia ja usein vähän tämmöisiä prosessinomaisiakin. Ja taloudellinen väkivalta voi aiheuttaa semmoisen syvenevän talousongelmien kierteen. Siellä voi olla tämmöistä erilaista köyhtymistä tietystikin, mutta niin kuin velkaantuminen on tosi tyypillistä näissä tilanteissa ja tämmöiset ulosottotilanteet, yhteisvastuulliset velat, mitä tämä ihminen joutuu yksin niin kuin molempien osapuolien osalta hoitamaan, niin tämän tyyppisiä tilanteita. Ja tietysti nämä lakimies- ja oikeudenkäyntikulut voi olla tosi merkittäviä. Mutta terveydentilassa on nähtävillä erilaisia oirehdintaa ja heikentymistä myös fyysisessä terveydentilassa, tämmöisiä hyvin tyypillisiä stressi- ja ahdistusoireita, esimerkiksi ahdistuneisuutta, masentuneisuutta, kipuja ja tämän tyyppistä. Tietysti myös psyykkiseen hyvinvointiin ja toimintakykyyn voi vaikuttaa ihan työkykyyn asti. Eli me ollaan havaittu, että on aika tyypillistä tämmöiset pitkät sairaslomat ja jopa ihan työkyvyttömyyseläkkeet melko nuorellakin iällä. Itsetuhoiset ajatukset ja itsemurhariskin kasvaminen ja tosiaan myös tämä perhesurmariskin kasvaminen. Ja sitten erilainen tämmöinen henkilökohtaisen pääoman heikentyminen siellä työ- ja opiskeluurilla on aika tyypillisestikin nähtävillä katkonaisuutta ja haasteita. Voi olla jopa ajautumista välillisesti tai välillisesti ainakin rikollisuuteen ja myöskin tämmöisen niin kuin sosiaalisen pääoman heikentyminen, koska se eristäminen on yksi taktiikka tässä väkivaltaisessa suhteessa, niin eristäminen siitä niin kuin kokijan omista läheisistä ja perhesuhteista on aika tyypillistä. Ja taloudellinen väkivalta on niin kuin numero 1 syy sille, että minkä takia se väkivaltainen suhde voi jatkua eikä siitä niin kuin pysty irtaantumaan tai se on hyvin hankalaa. Laki tosiaan ei sitä taloudellista väkivaltaa tunnista. Eli puhutaan niin kuin, jos se jonkun rikoksen kriteeristön täyttää, niin se on tyypillisesti talousrikos tai väkivaltarikos, mutta ihan kirkkaasti valtaosa tapauksista ei täytä minkään rikoksen kriteeristöjä valitettavasti. Ja ihan yleisestikin ottaen yhteiskunnan reagointi naisiin kohdistuvaan väkivaltaan on ollut tosi hidasta Suomessa. Meidän rikoslaissa on tämmöinen rakenteellinen ongelma, jossa on niin kuin sukupuoli näkymätön ja ihanteena tämmöinen sukupuolineutraalisuus niin kuin tasa-arvon aikana on, mutta se on johtanut esimerkiksi rikoslaissa siihen, että tämmöiset miehiin kohdistuvat väkivaltatilanteet, katuväkivalta tunnistetaan meidän lainsäädännössä hyvin, mutta tämmöinen kodin seinien sisällä tapahtuva pitkäkestoinen prosessinomainen väkivalta, mitä esimerkiksi taloudellinen ja henkinen väkivalta on, niin sitä on tosi hankala niin kuin lain keinoin niin kuin tunnistaa tai ainakin siitä saada tuomiota. Eli tämä on tosi hankala asia, mihin me esimerkiksi hankkeessa toivotaan muutosta. Me toivotaan
esimerkiksi sitä, että pakottava kontrolli kriminalisoitaisiin Suomessa, niin kuin se joissakin maissa on tehty. Me toivottaisiin myös, että vainomääritelmä pystyisi kattamaan näitä taloudellisen vainon tilanteita. Me toivotaan myös esimerkiksi, että oikeuslaitoksessa pystyttäisiin tunnistamaan näitä prosessuaalisen vainon tilanteita paremmin ja käsittelemään niitä niin kuin isompina kokonaisuuksina eikä aina yksittäisinä asioina. No sitten auttamistyön kannalta, mikä siellä on auttamistyössä keskeistä, niin ihan ykkösasia, ja mä oon tosi iloinen, että me ollaan näin runsaslukuisesti tänään täällä, on tämä, että ilmiöitä tunnistettaisiin paremmin eri palveluissa. Eli on tosi tärkeää vahvistaa ammattilaisten osaamista ja auttamisen keinoja. Ja mitä ammattilainen siellä asiakkaan kanssa sitten voi tehdä, niin tärkein asia siellä on se, että antaa sanoja asiakkaan kokemuksille, sanottaa sitä koettua taloudellista ja muuta väkivaltaa. Asiakasta on tietysti tärkeää kohdata empaattisesti ja pyrkii välttämään kaikkea semmoista niin kuin rivien välissä esimerkiksi semmoisia syyllistäväsävyisiä kysymyksiä. Esimerkiksi miksi annoit pankkitunnukset, miksi otit velkaa tai mikset vaan lähde. Ja muistetaan siinä se, että taloudellinen väkivalta ei koskaan, niin kuin muukaan väkivalta, niin ei ole sen kokijan syytä. No sitten auttamistyössä on tärkeää tunnistaa myös tämmöinen haurastunut toimijuus, mikä näissä tilanteissa on hyvin yleistä. Meidän auttamisverkosto, niiden ammattilaisten verkosto, mitä taloudellisen väkivallan kokijat tarvitsee, niin on hyvinkin pirstaloitunut. Mä näytän tuossa jossakin kohtaa lähislaideilla sen, mistä kaikkialta voi saada apua, mutta tahoja on ihan tosi paljon, mikä on tietysti hyvä, että apua on saatavilla, mutta siinä on se haaste, että kukaan ei ota semmoista koppia ja vastuuta näistä taloudellisen väkivallan tilanteista, vaan ne kuuluu niin kuin monen eri ammattilaisen tontille, jolloin voi olla niin, että kokija on käynyt tosi monella eri ammattilaisella luukulla ja hän ei ole oikein saanut kuitenkaan apua sille asialle. Voi olla, että hänen tilannettaan ei ole ymmärretty, uskottu, hän ei ole kyennyt sitä niin kuin ns. Oikealla tavalla kertomaan. Tai siellä voi olla jotain tämmöistä vääräaikaisuutta siinä palvelussa, että hän ei ole jostain syystä täyttänyt jonkun palvelun kriteereitä ja hän kokee siellä pettymystä ja ikään kuin polkee paikallaan siellä auttamisverkostossa ja näin myöskin uupuu siihen tilanteeseen. Siitä voi seurata se, että tämmöisen ihmisen voi olla hankala luottaa ammattilaiseen ja siihen, että hän saa sieltä apua, kun hän on kohdannut monta kertaa niitä pettymyksiä. Mutta se, mitä ammattilaisen näkökulmasta kannattaa huomioida, on nimenomaan se moniammatillinen auttaminen ja se, että joku ottaisi siellä sen vastuun ja koordinoisi sitä verkostoa. Et asiakas tarvitsee apua usein siinä sen viranomaisen auttajaverkoston niin kuin kasaamisessa ja koordinoinnissa. Sitten tietysti tämä riskien tunnistaminen ja arviointi, niin kuin tuossa aikaisemmin todettiin, niin taloudellisen väkivallan kokija kohtaa usein myös muuta lähisuhdeväkivaltaa, niin että tunnistetaan ne myös muut väkivallan muodot ja tietysti mitä niin kuin perheen lapsiin kohdistuu tässä yhteydessä ja heidän niin kuin tilanteen kartoittaminen ja avun tarpeen kartoittaminen. Ja se on tärkeää tietysti tiedostaa, että ero väkivaltaisesta kumppanista on niin kuin suhteen riskialtteen ajankohta ja tyypillisesti suomalaisen naisen riskialtteen ajan hetki. Eli siihen voi olla, että tarvitaan tehdä turvallisuussuunnittelua, jossa voi kääntyä esimerkiksi vaikka väkivaltatyön ammattilaisten puoleen. Tai viranomaisten tietysti, poliisi. Mitä tarkoittaa taloudellisesta väkivallasta selviytyminen? No se selviytyminen on semmoinen hyvinkin kokonaisvaltainen ja moniulotteinen käsite jälleen, ei mikään yksiselitteinen asia, mutta voidaan ajatella, että siihen liittyy henkinen, taloudellinen ja fyysinen ulottuvuus. Tästä slaidilta muuten puuttuu lähde. Tämä perustuu Kati Brandtin ihan tuoreeseen pian julkaistavaan gradutyöhön, joka on tehty yhteistyössä meidän hankkeen kanssa. Selviytyminen voi tarkoittaa eri ihmisille myöskin hyvinkin erilaisia asioita, mutta käytännössä se on tämmöistä niin kuin hyvinvoinnin asteittaista lisääntymistä sillä tavalla, että se toivo,
luottamus, hyvä olo, se oman selviytymisen, oman pärjäämisen tunne siinä niin kuin pikkuhiljaa uudelleen löytyy sen koetun väkivallan jälkeen. Ja usein se ensimmäinen askel voi olla tavallaan vaan se ikään kuin hengissä selviytyminen, se arjen selviytyminen sen väkivaltaisen suhteen jälkeen. Se, että meillä on joku paikka, missä asua. Se, että meillä on kaikki tukiasiat hoidettu. Se, että me vaan selvitään päivästä toiseen siinä hetkessä. Se voi olla se ensimmäinen askel. Ja sen jälkeen pikkuhiljaa se toivo, sisäinen ja ulkoinen turvallisuuden tunne, että niitä saadaan vahvistettua. Mielen rauha, lisääntyminen, ahdistus, häpeä, itsesyytökset vähenee. Ja tyypillisesti tämä taloudellisesta väkivallasta selviytyminen vaatii myöskin sen syntyneen trauman tunnistamista ja hoitamista. Eli voi olla, että tarvitaan ihan sitä trauman käsittelyä, jopa ihan niin kuin psykoterapian useamman vuoden terapian myötä. Ja sitten siinä on se taloudellinen aspekti myöskin, mikä sitten liittyy tähän taloudelliseen väkivaltaan tietystikin. Ja se voi tarkoittaa sitä, että pystyy elämään semmoista taloudellisesti itsenäistä oman näköistä elämää sen väkivaltaisen suhteen jälkeen. Valitettavasti hyvin harvoin on mahdollista saada niitä kaikkia menetettyjä rahoja takaisin. Ja tavallaan sen ymmärtäminen, sen oman oikeusturvan läpikäynti ja kartoittaminen voi olla semmoinen tärkeä selviytymisen keino, että tavallaan käsitellään se asia, että nyt tässä on vaikka mennyt tämän verran rahaa, mutta me ollaan lasten kanssa nyt tässä ja meillä on hyvä olla ja me pystytään niin kuin selviytymään arjen asioista, niin se voi tarkoittaa jollekin sitä selviytymistä. Se vaikuttaa myöskin taloudelliseen selviytymiseen, että minkälainen kytkös siihen väkivallan tekijään on ja saadaanko sitä katkaistua. Eli jos on vaikka sitä yhteistä omaisuutta tai yhteisiä lapsia, niin se kytkös voi kestää itse asiassa aika kauankin. Se voi kestää niin pitkään, kun lapset on vaikka täysi-ikäisiä. Niin se voi olla semmoinen hyvin pitkä prosessi sen myötä. No sitten siihen taloudelliseen selviytymiseen vaikuttaa myös se velkaantumisen määrä. Onko niitä luottotietoja menetetty? Ollaanko joutumassa ulosottoon? Tarvitaanko lakiapua? Tuleeko siitä kustannuksia, oikeudenkäyntikuluja ja miten saadaan sovittua elatusasioista? Jos siellä on tämmöistä mahdollista taloudellista tai prosessuaalista vainoa, niin sekin voi vaikuttaa siihen taloudelliseen selviytymiseen, mutta se voi olla niin kuin hyvin erinäköistä eri tilanteissa. Mutta kuitenkin tämän kaiken niin kuin hyväksyminen osaksi sitä omaa elämänkulkua, niin se on sitä selviytymistä. No mistä siellä asiakastyössä sitten voi tunnistaa taloudellista väkivaltaa, eli mitkä on semmoisia hälytysmerkkejä? Niin tärkeä hälytysmerkki on se, että jos raha-asioista ei pysty puhumaan ilman, että siitä syntyy jonkinnäköistä niin kuin konfliktia tai tunnelman selkeää kiristymistä, niin se voi olla tämmöinen hälytysmerkki. Ja toinen tärkeä hälytysmerkki voi olla se, että toinen osapuoli ei ole perillä talouden tuloista, menoista, varoista, veloista, eli siellä on tällaista, ehkä voi olla salailua tai jostain kontrollin vuoksi toinen ihminen ei tiedä niistä mitään. Toisaalta se voi olla siis laskujen piilottelua, mutta se voi olla myös vaikka varallisuuden piilottelua ja siihen liittyviä tämmöisiä siirtoja. Niin kuin jossakin tapauksessa voi olla vaikka varallisuuden siirtämistä ulkomaille ennen vaikka ositusta tai avioeroa. Sitten siellä voi olla tämmöistä toisen osapuolen huolimattomuutta tai välinpitämättömyyttä raha-asioissa. Ylipäänsä, että pariskunnalla vaikka on hyvin erilaiset rahankäyttöön liittyvät arvot ja periaatteet. Ja jos näistä ei voida niin kuin keskustella silleen rakentavasti yhdessä, niin siitä kyllä ennen pitkää tulee ongelmia ja se voi kääntyä taloudelliseksi väkivallaksi. Sitten jos siellä asiakkaalla on pitkittyneitä omaisuus- tai huoltajuuskiistoja tai vaikka näitä riippuvuusongelmia perheessä, niin sekin voi olla semmoinen hyvä hetki kysyä tästä taloudellisesta väkivallasta. Se, että kulut ei jakaudu siellä perheessä niin kuin tasan tai suhteessa osapuolten tuloihin,
tai että siellä on jonkinnäköistä tämmöistä painostusta talousasioissa tai painostetaan vaikka ottamaan velkaa. Tässä on joitakin tämmöisiä käytännön kysymyksiä asiakastyöhön, että miten sitä asiaa voi ottaa puheeksi asiakkaan kanssa sillai suhteellisen neutraalisti. Tämä toki riippuu siitä, että tietysti minkälaista työtä tekee, miten näitä ihmisiä kohtaa, mutta me niin kuin toivottaisiin, että läpi erilaisten palveluiden näitä talousasioita enemmän otettaisiin puheeksi. Vaikka se jossakin tehtävässä voi tuntua vähän semmoiselle ei niin kuin tavallaan luontevalle, mutta kuitenkin niin se olisi niin kuin se toive yleisesti ottaen, että raha-asioista puhuttaisiin enemmän, koska niillä on ihan älyttömän iso vaikutus kuitenkin siihen kokonaishyvinvointiin. Ja kun näistä asioista kysytään, niin tietysti se olisi niin kuin oltava siinä vaiheessa mielellään kahden kesken tämän ihmisen kanssa, koska jos siinä on se mahdollinen väkivallan tekijä tai muita perheenjäseniä vaikka paikalla, niin se voi olla, ettei tule oikeaa vastausta tai se voi olla myöskin riski sit sille ihmiselle. Ollaan viitattu useampaan otteeseen tuohon meidän materiaaleja-sivustoon, eli sieltä löytyy erinäköistä ammattilaisen materiaalia ja myös näitä meidän videoita. Ja meiltä on tulossa myöskin tämmöinen, tai yhden asian ehkä haluan erityisesti tuolta meidän materiaalipankista nostaa esille, ja se on tuossa kartoituslomaken linkin takaa avautuva. Mä toivon, että teille avautuu siitä, kun klikkaatte tuota linkkiä, niin toi kartoituslomake, eli sitä voi käyttää semmoisena puheeksi ottamisen välineenä myöskin, eli sieltä voi niinku kartoittaa, että minkä tyyppistä se asiakkaan mahdollisesti kokema taloudellinen väkivalta on, ja se myöskin auttaa niin kuin suunnittelemaan asiakkaan kanssa yhdessä, että minkälaisia toimenpiteitä voidaan sitten, mihin voidaan niin kuin ryhtyä. Eli ei pelkästään puheeksi ottoon, vaan myöskin siihen avun suunnittelemiseen. Meiltä on tässä hankkeen loppuvaiheessa myöskin tulossa tämmöinen taloudellisen väkivallan opas, eli semmoinen koottu materiaalipankki taloudellisesta väkivallasta ilmiönä avun saamisen näkökulmasta ja myös ammattilaisen näkökulmasta. Kartoituslomake ei aukea, hyvä kun sanot. Sinne pääsee sieltä meidän materiaaleja-sivustolta. Eli sieltä löytyy linkki siihen lomakkeelle. Tiita onkin tuon materiaaleja-sivuston keskustelualueelle lisännyt. Tosiaan niitä auttavia tahoja on aika paljon ja se apu on pirstaloitunut sinne kentälle, mutta tuossa me nähdään paikkoja, että mistä apua voi muun muassa saada. Tietysti viranomaisilta, poliisilta, rikosuhripäivystyksestä, asianajajilta, oikeusaputoimistosta ja sitten on erilaista tämmöistä ammattilaisten keskustelutukea ja neuvontaa. Tuolta joudun korjaamaan nyt suusanallisesti tuon asian, että valitettavasti me ei tässä hankkeessa enää pystytä uusia asiakkaita ottamaan työskentelyyn, eli valitettavasti me ei tässä loppuvaiheessa enää pystytä niin kuin suoraan auttamaan, mutta jos teillä on ammattilaisina jotain kysyttävää jostain asiakkaan tilanteesta, niin voitte kyllä lähestyä meitä ihan ehdottomasti. Meidän yhteystiedot löytyy tuolta ihan lopusta. Esimerkiksi myös lähisuhdeväkivallan avopalvelut ympäri Suomen, muun muassa Ensi- ja turvakotien liiton jäsenyhdistykset, mitkä löytyy sieltä Ensi- ja turvakotien liiton nettisivulta, niin sieltä löytyy myös taloudellisen väkivallan osaamista ja hyvinvointialueelta myöskin. Vertaistuki on usein myös sellainen, mitä nämä ihmiset, mistä he usein hyötyy tosi paljon, koska tähän liittyy se kokemus, että olenko minä ainoa, joka tällaista on koskaan kokenut, niin se vertaistuki on tosi semmoinen eheyttävä monelle.